Tässä kohtaa meillä on haastattelussa vuoden tulokas Joakim Kemeille. Ensinnäkin onneksi olkoon, miltä toi titteli kuulostaa ja ehkä yhdistelmä kuulostaa, vuoden tulokas Joakim Kemeille. Kiitos paljon ja siis no totta kai on se hieno palkinto ja avausyliopiston vastaan. Hyvältä se tuntuu. Niin tosiaan, jos vähän ajatellaan tätä päättynyttä kautta, tuossa aika ryminällä nousit tuohon kiekkoilevaan ja kiekkoon seuraava Suomen tietoisuuteen. Minkälaisia päällimmäiset ajatukset tällä hetkellä tuosta päättyneestä kaudesta on? No ehkä oli just semmoinen erikoinen kausi totta kai, että en ole itse vielä noin värikästä kautta nähnyt, että oli just hyvä alku ja sitten tapahtuikin vähän kaikenlaista. Todella niin opettavainen kausi oli itselle, mutta kyllä siellä oli hyviäkin hetkiä paljon mukana. Sai kumminkin vietyä sitä perustekemistä joka päivä eteenpäin. Niin yksi semmoinen hyvä hetki varmaan siihen syksylle osui, kun toi kausi oli alkamassa ja siinä oli ainakin yksi semmoinen vaihe, että tuntui, että joka kerta kun ylivoimalla kiekon sait, niin kohta kiekko oli maalissa. Kyllä, semmoinenkin on ollut viime kauden alkupuolella just, että se oli kyllä hienoa aikaa. Miten helpolta jääkiekko siinä kohtaa tuntui? No, miten sen nyt kuvailisi fiksusti? No, ei nyt voi sanoa, että mitenkään ilmaiseksi niin kuin tuli todellakaan. Että totta kai siinä piti tehdä kaikkea, mutta just niin kuin tuntui, että oli myös vähän tuuriakin mukana, että aina kun lauko, niin tuntui, että aina vaan menee sisään. Joskus maalintekijöiltä kuulee sen, että silloin kun on itseluottamus korkealla, niin ei välttämättä näe edes sitä maalivahtia siellä maalissa, niin oliko sulla tämmöistä tilannetta, että tuntui, että lauko tyhjää maaliin? No, ei nyt ihan tyhjää. Kyllä siellä joku aina seisoo. Mutta tosiaan siinä kauan mittaan sitä alkoi tulemaan myöskin vähän haasteita niin itsellä kuin joukkueella. Niin jos sitä vähän ajattelee kokonaisuutena, niin minkälaista oppia sä itse siitä kaudesta sait? No totta kai esimerkiksi joukkueena ei niinku kulkenut ja oli yksilöitä ja ei kulkenut ja oli vähän vaikeita, niin totta kai siitä niinku saa semmoisen opin tavallaan, että silloin kun ei kulje, niin mitä silloin pitää tehdä. Ja tämä jääkiekkoilijankin arki on semmoista, että se ei ole ainakin vain tämä homma, mutta silti sun pitää pystyä tekemään se sun työ kunnolla. Että kyllä se niinku opettaa siihen, että vaikka ei kiva, niin silti niinku joka päivä tuut hallille ja pitää tehdä se duuni ja aina se pitää pystyä tekemään vielä täysille. Niin siinä tosiaankin siinä joukkueessa oli koronaa ja muuta ja siihen vuodenvaihteen tienoilla aika paljon haasteita mahtui muutenkin, mutta kuitenkin loppua kohti se trendi tuntui, että se on nousujohteinen, niin oliko se semmoinen kiva juttu kuitenkin siihen kauan päätteeseen? No siis joo, totta kai. Että kyllä niin kuin pikkuhiljaa saatiin tässä hommasta kiinni loppukautta kohti ja olihan se kiva voittaakin niitä peleistä loppukaudesta. Tosiaan tuossa noin, kun ajatellaan, että vähän tullut tunnustustakin nyt, että vuoden tulokkaaksi valittiin ja näin poispäin, niin minkä verran se sitten antaa niin kuin ikään kuin syttyjä tehdä vielä vaan kovemmin hommia eteenpäin? No siis totta kai, että kyllä siitä saa kans nyt semmoisen lisäpotkun tulevaisuuteen, varsinkin niin kuin ensi kauteen, että siitä saa kyllä energiaa aina, kun tulee tuommoisia tilaisuuksia. No tosiaan sinne liigakauden jälkeen menit sitten käymään vielä tuolla Saksassa. Siellä oli alle 18-vuotiaiden MM-kisat ja sieltä tuli pronssit kotiin. Niin minkälainen toi turnaus oli? No turnaus oli, on totta kai aina ne on hienoja tapahtumia. Oli myös hieno tapahtuma ja ne on vähän semmoisia spesiaaleja, että pääsit vähän niin kuin kavereiden kanssa, ketä et ole hetken nähnyt ja sitten kokoonnut ja pääsit pelaamaan, niin onhan ne hienoja tapahtumia. Ja tuli vielä mitali, niin hyvin meni kyllä siellä. Onko se tavallaan semmoista niin kuin jääkiekon pelaamisen nautintoa puhtaimmillaan, kun on just se kaveriporukka siinä ja pääsee sen kanssa pelaamaan? No totta kai on se aina hienoa mennä sinne ja päästä niitä näkemään. Ja ehkä siitä just sen niin kuin tekee, että täällä seurassa näkee samat äijät joka päivä ja hyviä kavereita ollaan ja näin. Ja sitten kun pääsee niin kuin vähän tavallaan pois täältä hetkeksi johonkin muualle ja tulee ne niin kuin ketä on myös tuntenut kauan ja pääsee taas pelaamaan yhdessä, niin on se semmoinen erilainen fiilis vähän niin kuin silloin. Niin ja sitten tosiaan ne reissut ei sitten siihen jäänyt, kävit myöskin tuossa Buffalossa varaustilaisuuden testeissä, niin minkälainen kokemus tuo oli? No se oli vähän niin kuin miten se nyt sanoisi, sai vähän esimakua mitä siellä päässä niin kuin hommat tehdään, miten ne tehdään siellä ja mitä se siellä on, että hieno reissu oli se ja sai tosi niin kuin hyvin kiinni siitä, mitä siellä tehdään ja minkälainen kokemus siitä jäi. Ja semmoinen, että testejä tehdään ja joukkueet haastattelee ja englantia siellä joutuu paljon käyttämään. Se oli myös ehkä jotenkin niin kuin
hyvä juttu, että sinne pääsi niin kuin vähän aikaisemmin nyt ja joutui niin kuin säyrytyksiin siellä puhumaan ja tälleen, niin totta kai oli se hyvä, että se tuli niin kuin tähän aikaan. Miten sä itse valmistauduit tuohon pyöritykseen, mitä siellä on väkisinkin edessä? No ehkä just niin kuin painotin sitä, että muistaa vaan olla ihan oma itsensä, niin ei tarvi muuta tehdä kuin oma itsensä ja testittää täysillä, niin se riittää. Tuossa noin netissä levisi sellainen pieni klippi, että sä et tainnut oikein tuosta pyörätestistä tykätä, kuinka kauan meni siitä palautua. No joo, pyörätesti oli lauantaina. Lauantaina se lyhyt pyörätesti, Wingate, ja se oli paha, kun oli se pyörätesti, niin siitä lähdettiin suoraan bussilla lentokentälle ja sitten oli pitkä matka eessä. Voin sanoa Helsingistä, kun nousi siitä koneesta ja lähti kävelle, niin ei ollut helpoin paikka lähteä siitä kävelle. Maanantaina reeneen, niin kyllä mä sanoin, että hei, kyllä se vähän painoi jaloissa kumminkin. Tosiaan pääsit jonkun verran seurojen kanssa siellä juttelemaan ja he sua haastatteli, niin jäikö joistain seuroista semmoinen erityinen tunne, että olisivat tosi kiinnostuneita nappaamaan sut tuossa varaustilaisuudessa? No ei oikein mitään semmoista erikoista, että aika niin kuin samalta pohjalta kaikki lähti kyselemään ja totta kai joilla oli erilaisia kysymyksiä, mutta aika niin kuin samoilla linjoilla mentiin kaikkien kanssa. No miten tosiaan nyt kun ajatellaan vielä vähän tätä tulevaa kesää, paljon puhuttu, että reissuja ja pelejä on riittänyt, mutta ei ne reissut ainakaan vielä tältäkään kesältä tehtynä, niin on U20-kisat ja sitten se itse varaustilaisuus tulossa, niin voidaanko sanoa, että on tavallaan ehkä sun ura isoin ja mielenkiintoisin kesä ainakin tähän mennessä? No joo, kyllä totta kai varmasti on, että just tämä niin kuin draftikesä, niin kaikkea vähän niin kuin tulee olemaan kesällä ja on vähän hässäkkää joka suuntaan, että ainakin kiireisin kesä on ja on nämä niin kuin unohtumattomia reissuja, kun pääsee tonne. Ja niin, ne on hienoja reissuja ja kivaa, niihin aina lähtee. Kumpaa tällä hetkellä otat enemmän tuota varaustilaisuutta vai sitten sitä alle 20-vuotiaiden turnausta, joka pitäisi loppuun pelata, kun vuodenvaihteessa hommat niin sanotusti kesken jäi? Joo, no vähän eri tapaisia tapahtumia on, että toisaalta niin on vähän vaikea verrata, mutta on, niin kummatkin tulee varmasti olemaan hienoja reissuja. Mutta sitten taas esimerkiksi 20 siellä päästään joukkoina taas mittaa sitä, että missä mennään ja sieltä saa, tai niin on hyvät mahdollisuudet mitalliin. Että sinne jos pääsee lähteen, niin totta kai se luultavasti on hieno reissu. Ja kyllä haluaisin lähteä sinne, pääse takaisin sinne, mihin jäätiin niin sanotusti viimeksi. No tosiaan paljon on reissua ja kaiken näköistä tapahtumaa kesän täynnä, mutta minkä verran on ihan rakoja niin sanotusti ottaa myöskin vähän helppoa? No kyllähän niitäkin löytyy, että no esim. Just sitten kun alkaa oma toimijakso, niin siinä on tietenkin hyvä väli, eka viikko vähän ottaa rennommin ja sitten totta kai pitää taas palata siihen arkeen, mutta se on just ehkä semmoista, että kun ei reenata joukkueen, niin on niin paljon helpompi suunnitella just menoja ja tälleen näin. Se on ehkä semmoista, milloin niin pystyy ottaa just vähän vapaata. No totta kai kisojen jälkeen, U18 kisojen jälkeen, niin silloin oli pieni hengästystauko. Kyllä nekin hyvää tekee. Jos vähän ajatellaan vielä tuota Jyppiä tosiaankin, ikään kuin semmoista uutta suuntaa on nyt tuossa Jypille lähdössä käynti ja hyökkäyksenkin tosi kovia pelimiehiä tullut, niin miten itse ajattelet tuota kilpailutilannetta, mikä tuohon joukkueeseen on rakentumassa? No joo, nyt on totta kai pelaajia tulee paljon ja hyviä pelaajia, että on kova taso täällä näin, että nyt niin kuin pitää ruveta oikeasti kilpailemaan pelipaikasta, kun kausi alkaa ja ei siinä muuta kuin joka pelissä vaan antaa kaikkensa ja reeneissä, että sitten katsotaan mihin se taas riittää, mennään steppi kerrallaan. Ja tosiaan myöskin valmennus on uusiutunut, minkälaisia ajatuksia toi uusittu valmennusryhmäosassa herättänyt? No totta kai tuli koko valmennusryhmä uusiksi, niin on se niin kuin tavallaan hyväkin asia, että vähän hommat muuttuu täällä. Ja no just Jukka ja Ville, niin en ole ikinä ollut niin kuin aikaisemmin tekemissä niiden kanssa, mutta no Villestä nyt on kuultu kaikkea, mutta itse ainakin niin kuin tykkää silleen, että vanha pelaaja ja osaa antaa niitä pieniä tipsejä ja neuvoja ja tietää niin kuin miten homma toimii. Ja Jukka, niin tosi hyvä coachi, että on helppo puhua kaikista hänen kanssaan. Ja sitten se tietyllä tavalla tykkää myös tämän niin kuin kova vaatimustaso, että se myös vie joukkuetta varmasti tulevaisuudessa eteenpäin.
miten totta kai aika vaikea tässä kohtaa vielä hirveän tarkkoja suuntaviivoja tuolle kaudelle antaa, mutta minkälaisia tavoitteita näin päällisin puolin olisi tuohon ensi kauteen? Niin kuin joukkueena vai? Niin, ja itsellä myös henkilökohtaisesti. No siis kyllä mä joukkueena niin playoffeista pelataan, että sinne kärkiporukoihin totta kai, niin jokainen varmasti meistä haluaa päästä, ja jos sitä tarpeeksi haluaa ja on valmis tekemään sen työn, niin en näe mikään estäisi meitä menevästä sinne. Ja sitten, no itsellä on ehkä just se, että oli just vähän erikoinen kausi alla, niin että saisi sen saman rytmin, niin kuin mitä alkukaudesta oli, että saisi sen hyvän fiiliksen päälle ja pystyisi tekemään sitä tulosta ja sitten vaan vielä koko kauden, niin se olisi kyllä aika semmoinen hyvä ja itselle ehkä semmoinen niin sanottu tavoite, että pystyy pitämään sen koko kauden läpi. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.